No päivää. Ja tervetuloa taas vanhoja oppelia pari Toivottavasti mun puheestani saa jotain selvää, kun tää on kevät aikaa ja linnut karjuu puisi ihan täysin joka suunnassa. Joka tapauksessa tässä on tää vanha tuttu oppeli ja tällä kertaa tässä oppelis nyt ei pitäisi olla mitään vikaa ainakaan sillä että mä tietäisin, että siinä on mitään vikaa. Mutta tässä tuli keväällä aikaisemmin tuossa tammikuun huitteilla tuli päivä vastaan, kun tämä auto oli ollut mulla kolme vuotta. Ja mä ajattelin, että mä teen semmoisen ikään kuin lopullisen välitilin päätöksen siitä, että mitä tämmöisen vanhan auton käyttäminen ja korjaaminen ja huoltaminen ja pensat ja vakuutukset ja kaikki mitä siihen ne voi mukaan niin äkätä laskea, niin mitä semmonen maksaa. Mä ajattelin, että tämmöinen saattaisi ehkä jotakin ihmistä kiinnostaa ja tässä on nyt sitten jo kolme vuoden aikaperspektiiviä. perspektiivi, että tämä ei ole vuoden tai puolen vuoden, että mitähän se nyt ehkä voisi olla, vaan tässä on ihan kolme vuoden kaikki kulut laskettu yhteen sitten ja katsotaan mitä siitä sitten kuukautta päällä tulee mun tapauksessa. Mennään katsomaan vähän Exceliä tarkemmin. No niin, siirrytään Excelin ihmeelliseen maailmaan ja katsotaan mitä tämmöinen vanha auto nyt sitten kolmen vuoden aikana multa rahaa syönyt. Mä oon jakanut tän tässä, tätä ei ole kyllä varmaan hävi kattoa tätä. Nämä ei ole kovin valovoima siinä nämä näytöt, että ei nyt kauhean hyvin varmaan näy. Mutta tässä on kaikki ne varaosat, mitä mä olen joutunut ostamaan. Sitten tässä keskellä on kaikki tota, semmoiset korjaamokeikat, mitä mä olen joutunut tekemään. Ja sitten tässä oikein tuossa kolmannes läjäs, sitten vähän funtsitaan sitä, että mitä tämmöinen auto on kaiken kaikkiaan tullut kolmea vuoden aikaa maksamaan. Ja jos me jaetaan se niin niin mitä, mitä tämmöisen vanha auto pitäminen kuukaudessa maksaa? noin suurin piirtein siis näillä niin edellyoletuksilla, oletuksilla, mitä tässä täs nyt on. Näin. Eli jos me lähdetään nyt varausia katsomaan tästä, niin, niin tässä on nämä ensimmäiset rivit, rivit missä on 21 vuodelle, tuohon johonkin kesäaste 21, niin ne on semmoisia juttuja, mitä mä ostin ihan silloin aluksi, kun mä ajattelin, että mä valitan kaikesta mahdollista, että mitä vikaa tässä autossa mahdollisesti on. Ja ja, ja tota, niin korjaan siitä ikään kuin niin sanotusti kaiken. Mä olen ostanut uuden termostaatin, se oli selvä jo uudesta, että se termostaatti oli rikki, se oli niinku pakko hoitaa. Sitten mä olen ostanut jo öljysuorattimia, ja sytytystulpat, possilaiset silloin. Nämä on ostettu ihan tästä paikalliselta, paikalliselta myyjältä. Siinä on aika kallis se, tota, se, se, termostaatti, eli niin jäähdytystermostaatti, jäähdytys se on varmaan varma melkein 50 tuosta hinnasta. No sitten mä olen ostanut ostanut tota 21 helmikuussa mä ostanut, ostanut sitten öljyä, jotka mä olen vaihtanut, kun mä epäilin, että jos se vaikka söisi vähän öljyä, että mä täytyisi lisätä sitä, niin ostin sitä GMA omaa öljyä. Ja tota, mut se ei oo ole mä olen käyttänyt se vastit syksyllä, kun mä olen vaihtanut, vaihtanut öljyt sitten joskus syyskuussa, lokakuussa, tai semmoista. Silloin on pytty maksanut 20 ja mä kattelin tästä, että kun mä olen syyskuun välissä 22 ostanut sinun suoratin mukaan, niin se on 35 eurota tämä pläjäys ja tuosta tota, varmaan seitsemän merkki. pois. Se on ollut varmaan 28 euroa se öljypyttö. Ja sitten on vuosi sen jälkeen sama setti öljyt ja niin on ollut 41,89. 89, pik pikku se mennyt öljyhinnat ylöspäin. Noin suorattimen hinnat on pysynyt aika tavalla mun mielestä samoina. Se, on semmoist, se mitä tähän nyt mä olen niitä viksejä ostanut, ne niin on vähän alta kympi mun mielestä. No sitten tuli tuolta Autodokilta tuli 21 tuommoinen isompi läjä noita osia. Tota, jos mä katson tästä, mitä sieltä tuli mukana, niin sieltä on tullut sisäilma suoratin, joka sitten loppujen lopuksi oli väärä. Se mä vaihtaa sitten myöhemmin uudelleen. Sit tuli polttoaine suoratin. Sitten tuli se, jo toinen vilkku katkaisin, tuli se, sitten tuli se jakohinasarja, sen mä sanoinkin. Sitten tuli joku venttilikopan tiiviste ja sitten tuli se äh, sivupeilin, sähköpeilin, äh, siinä kuskin puolella oleva se säätöyksikkö, se tuli, se maksoi 30 ja sitten tuli joku pyyhkimä varsi tonne takaikkuna se oli semmonen pläjäys ja huhtikuussa 21 vaihtanut kaikki tuulilasin sen pyyh pyyhkimät. Sit no ne ei maksa paljon 30 yhteensä. No sit kesällä mä olen hokannut sen, että se oli väärä se rait raitisilman suoratin, mä olen sitä ruvennut vaihtaa joku kerta ja ostanut sit uuden. Joulukuun puolestavälis 21, silloin ekana vuonna, silloin tää on mennyt, mä oon käynyt katsastuksessa ja tässä vaiheessa siellä selvisi sit se, että että et ne raidetankon päät oli, toinen oli jo vaihtokunnassa ja toinen oli menossa ja sitten oli se yksi koiraluun. No, ne ei paljon maksanut, 30 yhteensä. Sitten mennään seuraavaan kevääseen. Siinä oli sitten se episodi siinä, siin seuraavan keväänä, siinä joskus huhti-toukokuun tietämillä oli se, että siinä oli se oikea etupyörä oikutteli. Oikutteli ja sehän sitten loppujen lopuksi selvisi, että siinä oli sekä jarrusatula rikki, että sitten siinä oli myös pyörän napasit mennyt nämä tilasin tuolta Viron puolelta, tuolta Ipartsista ja ostin varmaan, olisiko paikallisesta Motonetista tuo jarrukilpi. Sitten on syyskuun puolessa välissä vaihdettu öljyt näköjä suurin piirtein vuonna 2022. Sitten on ollut semmonen aika tylsä vuosi, tai no tuossa on siinä yksi juttu välissä. Mutta sitten seuraavan kerran, mitä mä olen tehnyt, niin olen vaan vuoden päästä vaihtanut öljyt uudemman kerran. Et se on aika semmoinen tapahtumaköyhä vuosi ollut se seuraava. Eikä siellä sitten oikeastaan paljon muuta sitten, että sitten mä olen, olen käynyt sen joulukuun välissä taas, niin käynyt katsastuksessa ja sitten siinä oli se, että kävi ilmi, että toi pakoputki oli semmoinen, että se peräpönttö oli kypsä ja myös se keskipönttö oli kypsä, että se oli melkein niin pyhän henkelsiä kiise peräpönttö, kun se oli se putki ruostunut siihen keskipönttöön, sekin oli, siellä oli semmoinen mutka ja se oli, se oli ruostunut aivan rikki, no, ne tuli vaihdettua semmoisen mä löysin halvimman 190 tuo kompoa, että mä ajattelin, että mä astan sitten vaan halvimmat pakoputket, mitä mä ikään löydän. Koiraluu olisi, olis ehkä kannattanut ostaa parempi laatune, kun se, on, se olikin se sama, se on semmoinen samanlainen muovinen, mikä siinä vaihdettiin eteen sitten. Ja sitten mä lasken vielä niin kuin siihen tammikuun alkuun, kun ä, talvi 23-24 oli tosi kova, se oli hirveä kylmä talvia. Mä olen aika semmoista pientä, pientä, matkaa tuolla <coughs> Opelilla ajanut semmoista lyhyt nykytystä, niin termostaatti tullut ties päähän ja mä astin uuden termostaatin. Tällä kertaa vaan ne sisuskalut, kun semmoista myytiin nykyään. Ja, ja, ja se oli tuommoinen vähän yli 10, vajaa 13 euroa. Ja kaiken kaikkiaan mä olen varausia pistänyt ö, kolme vuoden aikana, siis tammikuusta 21, tammikuuhun 24, niin mä olen pistänyt 766 euroa 50 senttiä tosa pitäisi mun mielestä nyt ollut aika tavaa kaikki, mitä mä olen siihen joutunut ostaa. No sitten tämmöisellä vanhalla autolla semmoinen juttu, niin kuin mullakin, että on olemassa juttui, mitä mä en itse niin pysty tekemään tai mitä mä en itse niin halua tehdä, enkä oikein voi tehdä. Katsastus on aina joulukuussa, ja se on ikävä aika vuodesta, kun on sitten räntää ja lunta ja pakkasta ja kaikkea semmoista. Sitten kun me katsotaan, tästä tässä, tota, niin, niin uh, huhtikuussa 21 joka on, mikähän siinä sitten on, mä oon jotakin siinä tehnyt, varmaan vaihtanut, varmaan vaihtanut ehkä renkaita tai jotain, mutta siinä joka tapauksessa mä olen huomannut, että, että edessä, eli, eli pelkäjäpuolella, siellä on jarruputki ollut vaihtokunnos. Ja se on semmoinen, kun se menee siinä konepelli ja tekee mutkia sellaisiin. se on vaan semmoinen homma, mitä mä en pysty itse tekemään, kun se täytyy kustomin tehdä se jarruputki. Ja sitten sit oli jarruletkukiveä vaihdettu. Siinä taitaa olla se osa mukana, ja osatto mukana, niin 170 kaveri otti siitä, mikä on mun mielestä ne erittäin kohtuullinen hinta, olisiko tuonut joku pari tuntia suurin piirtein varmaan ne on ehkä tuossa hommiin tehnyt. No sitten toinen keikka oli tosa, se oli se tylsä vuoden päätteeksi, eli kun 22 ei oikeastaan tapahtunut ja viiva 23 mitään, niin sitten silloin oli ikävät ilmat, mä muistan. Ja mä olin sit loppujen lopuksi aikaiseksi sen, että nyt kun mulla oli siellä hyllys. Mä, en oikein, mä mietin, että vaihdanko mä itse ne jakopääosat vai en, ja niin mä päätin, että en vaihda, että se on ammattilaista hommia. En ainakaan rupea talvel tuossa pihaa sitä tekemään, ja mä vein se tuohon <coughs> samaa katsosta, tai tota korjaamoa, missä käyttänyt sitä normaalistikin, sanoin, että vaihtakaa se jakopää. Ja kuten nyt siinä olette ja katsastuskonttori ja naapuriovi, niin menkää vielä ja viekää se katsastukseen. Ja siinä kävi sitten sillä että ne vei se katsastukseen ja katsastus insinööri sit po polki siitä jarruputke rikki siinä jarrudynos -dyn, ja ne korjasi sen sitten siinä kanssa. Ja tota, sieltä tulisi loppujen lopuksi 390 lasku, mutta tästä täytyy muistaa se, että tässä on varmaan ainakin 65 euroa tuossa on, on, on tota sitä katsastusmaksua, että tuo erittäin niin kuin kohtuullinen lasku jälleen kerran, että tuo homma ei ole ihan mikään tunnihomma, kun ne rupeaa niitä hiluja vaihtamaan. Ja samaten ne on tätä jarruputkea joutunut siinä virittämään auto uudestaan penkille niin päin pois. Erittäin kohtuullinen lasku kyllä. Viime talvena oli myös semmoinen. Sitten mä tiesin, kun mä kävin siellä katsastuksessa ensin, niin sitten tuli se pakoputkihomma tuli selväksi, että täytyy peräpönttöä ja keskipönttö vaihtaa. Ja sitten oli se koiraluu, mikä siinä ilmeni. mä sanoin, että vaihtakaa ne ja vaihtakaa öljyt siinä samaa, kun meni öljyvaihto vähän pitkäksi viime syksyn, niin ne teki se sama. Ja 140 se on varmaan vajaa pari tunnin lasku. Siitä hommasta ja yhteensä mä olen maksanut hommi kolme vuoden aikana 700 euroa. Ja, eli yhteensä niin kuin on, niin 1466 ,50 euroa 50 senttiä. Ei tämmöisellä vanhalla autolla vaan, niin, kuin, niin, ei se, ei se vanha lautolla vaan ole yksinkertaisesti mahdollista päästä halvemmalla. Että kyllä siinä on vaan kuluvia osia ja kaikkea menee sitä ja tätä, mutta aika kohtuullinen, kohtuullinen kolme vuoden niin korjauslasku, korjaamolaskuineen. Eli tässä oli niin varaosat ja sitten korjaamohommat, mitä mä joutunut tekemään. No sitten tässä tätä loppu loppuhommaa sitten. Silloin kun mä ostin sen, niin siinä mittaris oli tuonne ihan aavistuksen vajaa 196 tonnia mittaris. Ja, ja sitten 22 ensimmäistä, mä katselin, on varmaan aika likistä päivää, kun mä olen se ostanut, niin on ollut 28381 kilometriä, kun noin miinustaa keskenään, niin siitä tulee suuri piirtein 12 000 kilometriä, noin suuri piirtein. Eli mikä tarkoittaa sitä, että mä olen sillä ajanut melko tarkkaan noin 4000 km per vuosi. Ja se on varmaan ihan kohdillaan, koska mä ajelen kesät. Silloin kun ajokausi on, niin mä ajelen moottoripyörällä. Et silloin kesällä tälle ei tule paljon, joita loppeli lajeltuu. No sitten täällä on olemassa sit vielä tietysti näitä korjauksia lisäksi semmoisia niin pakollisia laskuja, mitä tulee. Katsastus pitää tehdä joka vuosi, se on 65 euroa vuodessa ollut tällä autolla noin suurin piirtein. Mä en muista, oliko se viimeinen, kyllä se taisi olla suurin piirtein tuo verta edelleenkin. Sen vissi vähän riippuu, missä käykin. Ja sitten on käyttövoimavero, eli autovero tavalla, tai no niin, no se on se käyttövoimavero, niin öö, mä vedän tuon hiukan piposta, että mä en nyt tarkistanut tota, niinku mistä, että mitä mä olen oikeasti maksanut, mutta mä laskin sen se lainsäädännön mukaan, mitä se pitäisi olla, eli sen 5,5 niinku senttiä alakavalt sadalta kilolta vuorokaudessa niin kuin sillä kaavalla, niin mä sain se 240 vuodesta siinä, mikä aika hyvin niin kuin pitää mun mielestä kyllä mun muistikuvani kanssa yhtä. Se on suurin piirtein sanotaan 240. Sitten on vakuutukset. Ja mulla tässä autossa ää, tietysti pakollinen liikennevakuutus, mutta sitten mulla on osakasko, jonka ainoa tarkoitus on se, että siinä on olemassa tietysti hinausvakuutus. Millään mulla ei ole niin kuin mitään merkitystä tämmöisellä autolla, jonka arvo on vähemmän kuin se 1466 euroa. Ja tota, mä maksan siitä parisen sataa, sit pakollinen liikevakuutus ja, se osakasko. Se on siis se, ihan semmoinen tosi halpa osakasko. Niin mä maksan tästä, näistä yhteensä tuommoisen parisataa vuodessa, mutta tästä täytyy huomioida se, että mulla on 80 ponusta. Eli mä saa irti kaikki ne ponukset tavallaan, mitä, mitä vakuutusyhtiöt antaa. No mitäs me nyt sitten tästä saadaan? No me saadaan tästä semmoinen, että jos me nyt lasketaan vaikka tuo katsastus ja nuo kaikki remppa- ja varaosahinnat yhteen, ja jaataan se kolmen vuodella, niin sehän on 1500 euroa noin suuri piirtein jaattu kolme, eli se on 500 euroa per vuosi. Vero 240 vuodessa, vakuutukset noin 200 euroa vuodessa, ja mä arvioisin, että mulla menee pensaa näillä kilometreillä, mitä mä ajan, Niin ei tuo varmaan kovin kaukan tuo 4, sanotaan kuukaudessa, ei se varmaan kovin kaukan ole, ja niin tasattuna vuoden ympäri. Ja tässä tietysti täytyy ottaa sitten huomioon tässä 500 se, että kaikki muu on tehty itse nämä remppahommat, paitsi nämä kolme korjaamohommaa, mitä on tehty. Ja ne on semmoisia, mitä mä en vaan pysty itse tai halua keskellä talvea räntäsateessa tai kauhean pakkasella tehdä. Näistä me sitten saadaan semmoinen, että jos me jaataan tuo 940, mikä tosta nyt sitten tulee, jaataan se 12, me saadaan tosta 78 euroa per kuukausi ja siihen pensat vielä 450, 6 lisää, niin me päädytään loppujen lopuksi semmoiseen summaan, kun 120-130 euroa kuussa kaikkineen sillä käytöllä, mitä mä ajan tätä autoa. Ja tässä on erittäin iso komponentti sitä, että minkä takia tämä on näin halpaa, on se, että mulla on nämä 80 bonusta. Jos näitä ei ole, niin se, se, se tämä kuukausisumma voi olla, niin kuin, sit voi olla, että sä maksat jo pelkkiä, pelkkiä 120-30 kuukaudessa. Tämä vanha Opel Astra 16 2002 malli, eli se on GG Astra, niin tota, tää on mennyt kyllä niin, sanotaanko mukavasti siinä mielessä, että tää on mennyt ihan tämmöisen niin kengänauha budjetille että tää on oikeastaan on mennyt niin pienellä kuluilla, kun tää auto vähän niin kuin voi mennä. Että tässä ei ole sattunut mitään semmoista kauhean kallista yllättävää. Ja myöskään näinä, näinä, vuosina, kun mä ajan niin vähän per vuosi, niin mun ei ole tarvinnut ostaa uusia renkaita. jos sä ostat renkaat autoa, tontaa kesärenkaat, ton, ton kokoiset, olisiko nuo 14 tuumaset, 15 tuumaset, varmaan 14 tuumaset nuo renkaat, niin se on äkkiä 300 500 kierros, kun sä ostat ne renkaat siihen töineen. Samat, ei ole mennyt, ei ole mennyt mitään semmoisia, että olisi mennyt joku laturi tai startti tai joku muu oheis, härpätys mennyt tai mikä parasta, niin joku ohjaustehostimen hydraalipumppu sieltä edes alhaalta, niin ne on semmoisia, että ne on sitten vähän semmoisia arvokkaita, tai erityisesti se hydraalipumppu on semmoinen vähän niin kuin kalliimpi pieti sitten. Mä ajattelin, että tämä olkoon tämän auton tällainen väliaikaisesti lopullinen tilinpäätös, mitä tämmöisellä vanhalla autolla, niin kuin, mitä siihen rahaa kuluu. Ja tän jälkeen mä ajattelin, että mä en tee sitten oikeastaan mitään muut kuin jotain semmosia videoita, että jos tästä menee jotain rikkiä, mä en itse korjaa. Niin semmosia mä teen, mutta ehkäpä tämmöisestä kustannuslaskelmasta jollekin jotain hyötyy. Ei mitään muuta kuin hyvää jatkoa itse kullekin.